Ensimmäisenä tosiaan käydä läpi, miten toi New Legend Stage päättyi, eli jos haluat skippaa pikemeihin, niin tee se saman tien. Tässä näkyy siis kaikki, miten pelit meni New Legend Stageillä, ja 8 jatkoon päästy joukkuetta jatkaa taistelua Major Voitosta torstaina. Näistä 8 joukkueesta mä veikkasin ennen, kuin määrästä oli pelattu yhtään peliä, niin 7 oikein. Eli Renegadesin lukuun ottama veikkasin, että jokainen näistä muista joukkueista pelaa pudotuspeleissä, mikä on mun mielestä aika kunnioitettava tätä saavutus. Että jos joku teistä muu onnistuu samalla lailla, niin näyttäkää todisteita, niin saatte propsit multa kyllä ehdottomasti. Isoimmat yllättäjät, jälleen kerran Renegades, olivat todella lähellä jopa pudottamaan Astralista, ainakin se näytti ekas kartassa siltä, nousi 12-3 tilanteesta tasoihin ja sen jälkeen jatkoajalla voittivat ensimmäisen kartan eli Miragen. Se on ollut vähän hutera kartta Astralikselle. Mä oon nyt kahdesti epäillyt heidän mahdollisuuksia jatkoa. Mä vielä sanoin edellisessä videossa, että pitäisikö NRGn tilalle heittää Renegadesia. Nyt kyllä vähän harmittaa, että en sitä tehnyt. Pettymys oli NRG ehdottomasti. Että heillä oli 15 kartan vai kuinka monen voittoputki ennen tätä New Legend Stagea. Ja sen jälkeen pommittivat saman tien ulos 3 karttahäviöllä. Varsinkin tää Avangar-peli. Avangar pelasi todella vahvasti sit loppujen lopuksi. He vaan, niin kuin toi Flame sanoi HLTV-haastelussa, niin pelasi todella jännittyneesti. Mikä näkyy ehdottomasti varsinkin tuossa ensin pelissä. Ja he ensimmäisessä pelissä Liquidia vastaan. Niin kuin Avangardilla, niin myös NRGllä ei pää kestänyt siis tätä vaihetta, ja lensivät ulos, joutuvat ensi kerralla ihan minoreista asti aloittamaan, mikä on aika tyly. Toinen oli sitten Big, joka kanssa petti suuresti, eli todella jännästi pelasivat sitten varsinkin Enseä vastaan. Varsinkin treenissä näkyi, miten hajanaista CS ja Big pelas, koska ei saanut sitten alun johtoa vietyä karttavoittoon asti. Ja totta kai suomalaiset saavutti aivan käsittämättömän tavoitteen. Eli tää oli ensimmäinen kerta, kun täysin suomalainen joukkue voitti pelin majoreissa. Ja nyt puhutaan siis top 16 sijoituksesta. Ja Ensehän voitti näin ollen jopa 3 ja pääsi pelaamaan pudotuspeleihin. Ykkös- ja kakkoskierros, mitkä pelattiin ensimmäisenä päivänä, tuli molemmissa peleissä turpaan. Ja käytännössä toi Renegades-peli Infernossa kaatui kokonaan siihen, että lähdettiin juoksemaan anti-ekolla savujen läpi asunnosta. Ja sit sieltä tuli puukkotappoja kaikkea ja siinä meni ensin mahdollisuudet ekaan peliin. Eli ei saatu sieltä kostoa Renegadesia vastaan. Hellraisersia vastaan pelattiin liian avoimesti, ja Voxic tuhosi just 2 kartassa. Se on ehkä helpoin mappi hyvälle AVP-pelaajalle, ja varsinkin Voxic, joka on todella aggressiivinen välillä, niin sen näki siinä pelissä, kuinka hyvin sieltä tuli tuhottua. Ensi Big-sarja sitten taas alkoi todella huonosti suomalaisille. Treinissä sitten pidettiin pari aika lisää, ja saatiin kerättyä itsensä. Voidettiin sen jälkeen vielä overpass todella vakuuttavasti, ja G2:lle ja Avangarille ei ollutkaan sitten enää mitään mahdollisuuksia. Ja mä olin todella harvoja, jotka peitti ensin jatkoon sekä Nipin, eli molemmat. Ja sain molemmat oikein, voin olla siitä todella ylpeä, että riitti luottamus ja usko molempiin joukkueisiin. Eli tästä tosissaan näkyy vielä nämä mun valinnat viime kierrokselle, eli 7-9 oikein todella vahvasti. NRG oli siis ainoa, mikä olisi pitänyt vaihtaa Renegadesiin, mutta ei sitten luotto ihan loppuun asti riittänyt Renegadesillä ja se kostautui. Tässä näkyy nyt meidän 8 joukkuetta, mistä pitäisi valita, kuka voittaa majorit. Tässä nytten on siis mahdollisuus vähän kikkailla, koska tässä tarvitsee vain 2 saada oikein ja 1 saada oikein. Kunhan voittaja osuu, niin silloin saadaan se timantti pikemmin. Eli jos me halutaan nostaa ensi finaaliin asti, niin sekin onnistuu, mutta nyt pitää vähän katsoa senkin mukaan. Viime videossa tosissaan sanoin, että nämä tapahtuu yksitelle, mutta tehdäänkin samaan aikaisesti, mikä on totta kai vähän järkevämpää, ettei ole liian helppoa. Aloitetaan nyt varsinkin ihan järjestyksessä. Kyllä mun mielestä Astralis on se joukkue, mikä majori voittaa. Ihan suoraan sanottuna sen takia, että ei ole mikään joukkue mun mielestä päässyt lähelle haastamaan heitä tosissaan. Mä en laske Liquidin voittoa Aibai Power Mastersissa sen takia, että se oli niin epämääräinen turnaus ja Astralis ei pelannut siellä ihan tosissaan. Ja finaalikin meni vähän miten meni, se oli kuitenkin tosi tasainen kaikki 3 karttaa. Pois lukeen Astraliksen ylivoimainen voitto, nyt en muista missä kartassa he voitti. Sen jälkeen mennään toiseen peliin, mikä on omasta mielestä näistä ehkä tasaisin. Tekisi todella paljon uskoa brasilialaisiin, mutta sitten samalla en halua pettää enää uskoa Renegadesiin. Eli nythän me voidaan kyllä riskeeraa Renegadesin kanssa nostamalla se tohon, jolloin se ei sitten haittaa, vaikka Mimbir voittaisikin, koska se on silti heittomerkeissä varma Astralis. Sen jälkeen päästään alaspäin, missä näkyy Team Liquid ja Ense. Tosi moni haluaisi nostaa Ensen tohon, mutta se on niin iso riski, että... Eli jos käy niin, että Astralis voittaa oman pelinsä, mutta Liquid häviää, niin sitten meillä on silti täällä 2 mahdollisuutta saada
50% vähintään oikein näistä. Sitten tullaan Navin ja Facein kohdalle. Navi loppujen lopuksi pelaski sitten todella hyvin, vaikka siellä oli niin paljon huhuja, että missä tasossa joukkue lähtee tähän turnaukseen. Mutta sitten Face Clan on pelannut edelleenkin todella huterasti. Ei ollut yhtään vakuuttavan näköistä Cloud9iakin vastaan. Ja se näytti siltä, että Cloud9 vielä tulee ohi, mutta lopulta sitten Face silti hoiti homman kotiin. Eli mä sanoisin, että näistä peleistä varmin olisi tää Navi Face, mutta se silti saattaa päättyä 2-1. Sen jälkeen haluan totta kai uskoa, että Team Liquid Astralis pelaa finaalissa. Tää oli myös mun ensimmäinen veikkaus alun perin. Nyt tullaan sitten vaikeaseen tilanteeseen, eli halutaanko me lukita nämä niin sanotusti helpot veikkaukset, vai lähdetäänkö laskemaan, että onko tässä mitään mahdollisuuksia sitten johonkin hyvin chanceihin. Todella monen, niin kuin omastakin mielestä, Ninjasin Pyjamas ansaitsee eniten tämän majorin voiton. Getright ja Forest olisi molemmat siihen lopettaa heidän uransa huipulla, ja se on kuitenkin 3 vuotta ollaan kilpailtu siitä, että päästäisiin takaisin tähän asemaan, eli Legendas-tasoon. Hehän olivat alun perin 5 ensimmäisen majorin finaalissa peräkkäin, joista he voittivat 3. majorin fanatikkia vastaan. Se olisi yksi makeimpia tapahtumia, jos he onnistuisi tästä pelistä saamaan voiton ja pääsevät ES-semifinaaliin, aivan sama miten siitä sitten etenisi. Mutta Astralis on kuitenkin niin vahva joukko, että mä en uskalla ainakaan nipin kohdalla riskeerää tota ollenkaan. Seuraavaksi sitten, että haluanko mä nyt luottaa Renegadesiin vai Made in Brasiliin. Renegades on kuitenkin niin vahva joukkue ja he otti Astralikseltakin kartan, mutta sitten miten nämä 2 joukkuetta Renegades tulee sitten kamppailemaan, miten he ottavat yhteen. Se jää käytännössä vaan katsottavaksi. Se on mun ainoa näistä peleistä, minkä mä aion riskeerätä ja nostaa Renegadesin tohon semifinaalipaikalla. Sen jälkeen Team Liquid ja Ense. Mun oma MP tästä riskiä ottamisesta on se, että jos Ense pääsee semifinaaleihin, niin Nip ei, ja jos Nip pääsee semifinaaleihin, niin Ense ei. Eli sen takia mä haluan pitää molemmat Team Liquidin ja Astraliksen tässä, mä en halua ottaa niissä peleissä yhtään riskejä. Et jos toinen mokaa, niin toinen silti onnistuu. Sen jälkeen vielä Navi Face. Face Clanilla on totta kai mahdollisuudet, mut mä en silti halua luottaa siihen. Mä haluan uskoa, että Seuksella on paremmat taktiikat. Vaikka siellä onkin Janko tukemassa, niin en silti usko Nikon ja Jankon yhdistelmään Seusta vastaan. Eli sieltä tulee paremmat strätit Navilta ja he tulee pääsee semifinaaleihin. Nyt sitten jos Nip voittaa Astralista vastaan, niin sen jälkeen mulla ei ole enää mahdollisuuksia timantti pikemiin, mut mieluummin mä gamblään Astralikseen kuin Liquidiin, koska Ense kuitenkin on vahva joukkue ja halutaan ihan loppuun asti pelaa näillä chanceilla. Eli jos Ense pääsee semifinaaleihin asti, mä uskon, että siellä on myös saumaa Navia vastaan, niin päästä finaaliin. Mutta loppujen lopuksi 90% todennäköisyys on sille, että Astralis nähdään nostamassa jälleen pystiä. Liquid on heidän ainoa tällä hetkellä paperilla realistinen haastaja, joten musta tuntuu, että me ei riskeerata tätä enempää. Jos Ense tai Nip nousee finaaliin tai jopa voittajaksi asti, niin se olisi unelmien täyttymys, se tulee olemaan aivan käsittämätöntä. Ja siinä kohtaa voidaan totta kai unohtaa ihan täysin se, että tuleeko sitä kultaa tai timanttia. Kultakolikko olisi kiva, timanttikolikko olisi todella mukava. Mä toivon, että mä näen Astraliksen nostamassa 3. pokaalia. Ihan vaan sen takia, että he pelaa niin hienon näköistä CS:ää. Mutta totta kai ennakkosuosikit aina tulee pysymään Nipissä ja Ensessä. Joo, näillä mennään. Ei siinä, jos haluatte munkaan keskustella näistä peleistä livenä, niin onnistuu Twitterissä @mikom ja nähdään seuraavan videon parissa ensi viikolla. Moi moi!